lunta retkotti selällään katukiveyksellä. Ei sätkynyt sääri, ei väpättänyt viiksikarva. Myrkky oli selättänyt suomuhännän. Mikä kaataa rotan, kaataa ihmisenkin. Rotta ja ihminen ovat sosiaalisia, kaikkiruokaisia, sopeutuvia ja maapallon täyttäviä. Johtaja käskyttää, lauma tottelee. Lemmikki, koe-eläin, taudinkantaja ja tuholainen. Viesti kulkee hajumerkkeinä rottaverkkoympäristössä. Rotat eivät rakenna risteilyohjuksia. Rotat pitävät huolta lajikumppaneistaan. Ihmisen toiminta suo rotalle elämän. Ihmisen toiminta tuo rotalle kuoleman. Me elämme sotarottina itsemme virittämässä rotan loukussa.